Hyyrysantti Staminasta katsot Kaos TV:tä. No tervepä terve vaan kaikille kaossineläisille. Tämä on nyt ensimmäinen kaossinen Facebook-striimi ikinä ja meillä on vieraana, tämä historiallista, ja meillä on vieraana Hyrde Staminasta. Morjesta, mites teille tällä hetkellä kuuluu? Tällä hetkellä kuuluu kiireessä, saavuttiin Lappeenrannasta just äsken tänne Tampereelle ja me ihan tuossa yhden session jo vetämään ja pojat tekee toista haastattelua alhaalla ja minun pitäisi olla 25 minuutin päästä Benji-hypyssä. Okei. Ja sitten on keikka vielä illalla, että ihan tämmönen aika vauhdikas startti tähän. No tosiaan teillä on tuo Cuba Libre kiertue aluillaansa ja tänään ensimmäinen veto South Parkissa, niin minkälaisin miettein kesään ja aika pitkään syksyynkin olette lähdössä? No itse asiassa ihan hemmetin hyvin, me ehdittiin reenata nyt tätä settiä paljon ja meillä oli Staminalla aika poikkeuksellinen kevät, julkaistiin tämä meidän elokuutioalbumi ja sitten tehtiin hyvin lyhyt, mutta ytimekäs kevätkiertue, missä no, käytiin Tallinnassakin tekemään yksi pistokeikka, mutta muuten oli vaan niin kuin viiden keikan pituinen, joista kolme oli sitten jäähallikeikkoa. Ja ne meni älyttömän hyvin. Mokomia ja Diablon kanssa kierrettiin Lappeenrantaa ja Espoota ja Oulua. Ja tietenkin meidän näkökulmasta on ollut myöskin semmoinen vähän niin kuin tulisen odotteleva tämä kevät, että milloin pääsee oikeasti soittaa niin kuin paljon keikkoja. Nyt sitten tästä kesästä lähtee. Että kesäkuussa on nämä kaksi, eli tämä Tampere ja sitten Nummirokki on juhannuksi lauantaina, mutta sitten heinäkuussa alkaa niin kuin kunnon mylly. No kokonaisuudessaan kiertue taitaa olla teidän koko historian pisin, vai onko väärässä? Meillä oli tovi sitten, kun oltiin Insomniumin kanssa ulkomailla tekee rundia, niin se yksittäinen legi, niin kun se pidensi meidän, olisiko se 2015 vuosi sitten, kaikista keikkarikas, mutta kyllä tämä, mä sanoisin, että kotimaassa ehdottomasti eniten keikkaa. No 45 keikkaa nyt tästä niin kuin joulukuun puoleen väliin, niin kyllä me luulen, että siinä on aika punaiset joulupukit sitten niin kuin koton. Odotan kauhulla ja innolla. No tosiaan elokuutio ilmestyi maaliskuussa ja pääosihan levy sai käytännössä joka paikassa kiitosta ja nousi listan kärkeä ja myi vielä kultaankin niin kuin oikeuttavan määrän, niin minkälaiset niin kuin omat fiilikset on albumista nyt muutaman kuukausi levy julkaisun jälkeen? Tietenkin siis just mainitusta syistä se, että vastaanotto oli niin hieno, että hirveän nöyrä ja kiitollinen siitä, että edelleen tuntui löytyvän sitten vastinetta sille meidän innolle. Mutta kyllä me itsekin ollaan oltu tosi liekeistä tästä materiaalista, että jollain tapaa elokuutiolle ehkä Kai Pekan, eli bassotaiteilijan sävellyskynä on niin kuin laulunut taas tosi vahvasti, että häneltä on tullut paljon vahvaa materiaalia, mikä on vähän raikastuttanut meidän yleistä äänikuvaa ja studio meni hyvin. Me ehdittiin reenata sitä tosi paljon viime kesänä ja pitkin syksyä ja onnistuttiin rakentaa siihen vähän teemaa ympärille, että sanotukset ja kaikki kulkee käsi kädessä sitten graffan kanssa ja sitten tuli pakettina semmoinen vähän niin kuin pitikin, että lopputulokseen ollaan tyytyväisiä ja ainoa harmi on se, että kauhulla odotetaan sitä, että mitä nyt seuraavaksi pitäisi keksiä niin kuin vielä parempaa. No mä justin menisin tuosta kysyäkin, että teillähän on aika monta kultalevyäkin jo putkeen ja listat, yleensä menette kärkeen, niin kuinka paljon se lisää niin kuin sitä oletusarvoa, että niin kuin pelkääkö sitä, katsoako sitä kauhun sekaisin, tuntee sitä listoja ja tuollaisia, että mitä jos ei se olekaan siellä kärjessä, niin ollaanko me tehty jotain väärin vai onko sillä sulle itselle mitään merkitystä? No tietenkin sillä on merkitystä, että se konkretisoituu se vaikka myyntiluvussa, se, että paljonko sitä nyt sitten edelleen otetaan vastaan, vaikka tämmöisenä aikoina, kun fyysisten albumeiden niin kuin myyntimäärä on vaan pienempi. Mutta sitten siinä näkee sen mittasuhteen, että miten se nyt edelleen toimii. Sitä ei voi suoraan verrata mihinkään aikaisempiin albumeihin ja niiden mahdolliseen menestykseen, mutta minun mielestä tärkein meriitti on se, että nyt on 11 aktiivikesä, kun ollaan starttaa bändin kanssa. Jatkat on edelleen iskussa ja into tekemiseen on helvetin kova. Että ei me voida tietenkään tehdä musiikkia niin, että ajateltaisiin, että minkäköhänlaisilla biiseillä me päästäisiin South Parkiin soittaa ensi vuonna. Että kyllä nämä pitää tehdä sitten niin kuin ihan sydämestä, mutta tyytyväisiä olla. Ei, tähän on vaikea sen tarkempaa sanoa mitään. No koetko sä, että bändillä on vielä niin kuin jonkunnäköisiä mahdollisuuksia käytännössä kasvaa niin kuin Suomen rajojen sisällä? Te olette kuitenkin tehnyt jo kaiken näköistä, soittanut teemakeikkoja ja niin kuin käytännössä isoimmat festarilavat, mitä Suomessa on, niin onko se niin kuin teoriassakaan enää mahdollista tulla suuremmaksi Suomessa vai onko se niin kuin
ainut päämäärä, vaan yrittää päästä ulkomaille seuraavaksi? No, tätä kysymystä nyt ollaan vastailtu ja koetettu muotoilla itsellemmekin selkeäksi jo varmaan vuodesta 2010. Okei. Okay. Että kun Atlantis-levy on saatu pihalle ja sitten me oltiin siinä vaiheessa käyty jo provinssin päälavalla. Niin. Ja Tuskassa soitettu muutamaan kertaan, että mitä sitä nyt seuraavaksi. Mutta sitten tulee aina näitä. Näitä tulee näitä Sakaratour 2016 tyylisiä todella spesiaaleja yritelmiä, mihin me rakennetaan pitkät ajolistat, että meillä tulee sinne grafiikkaa tauluille ja meillä tulee pyrotekniikkaa. Eikö nämä provinssinkin vedot, sori, että keskeytin, ollut vähän samanlaisia? Nimenomaan, ja siitä oikeastaan provinssi 2015 kesästähän tämäkin sitten niin kuin jättipotti Sakaratour-idea lähti rakentumaan, eli kun soitettiin 4 albumia 4. päivässä, mikä oli urakkana, että opettele 52 biisiä, soitan tietyssä järjestyksessä, joo, joka ilta eri lavasteet, joka ilta eri ajolista, vaihdetaan tekniikkaa, tulee vierailijoita. Ihan käsittämätön urakka oli, mutta siitäkin selvittiin, ja samaan aikaan, kun sitä reenattiin, niin reenattiin uusia biisejä uudelle albumille. Et ei näistä loppujen lopuksi ole niin monimutkaisia asioita. Pitää vaan ottaa niinku haasteet vastaan. Ja se uudistaa meidänkin ajatusta ja meidän intoa. Sä vaikutit aika silloin hermostuneelta sen provinssirokin haastattelun aikana, kun tuo urakka oli niinku alussa päin, että soitetaan monta keikkaa putkeen ja täysin eri settilistoja. Niin kuinka hermoja rastavaa se oikeasti loppujen lopulta oli? No oli se kyllä. Kyllä se, mä sanoisin, että se perjantai, vai kun torstaina oli viimeinen Atlantis-keikka oli siinä teltassa. Sitten oli, perjantaina oli UKK Saarilavalla. Et se jossain siinä kohti tajusi jo, että okei, tämä tulee meneen läpi. Et nyt ollaan selvitty jo parista keikasta hengissä. Kamelin niska oli taitettu. Niin se viimeinen SLK-albumi esittäminen, koska biisit oli kaikista tuoreimmassa muistissa, niin se tuntui kaikista turvalliselle. Et siinä vaiheessa oli jo ihan niin kuin löysää. No ei sanota, että löysää lihaa, mutta oli jo niin kuin semmoinen, että veri oli jo kiertämässä ja nyt saatiin tehdä. Että kyllä se, silloin me muistamme, tehtiin ensimmäisen albumin sen keikan kynnyksellä se meidän haastattelu, niin oli se aika kuumottavaa. Mut toisaalta, niin. Siihen voi aina luottaa, että myö tehdään se paremmin kuin kukaan muu, siis niin kuin niin. Meidän omien levyjen esittäminen. Totta kai. No tosiaan te julkaistiin tuon Cuba Libre-kiertueen, niin siinä julkaistiin vielä video susta hyppäämässä tandem-hyppyä, niin oliko se niin kuin ensimmäinen kerta, kun sut päästettiin lentokoneesta alas? Toden totta. Minä täytin viime vuoden kesällä 35 ja sain tämmöisen lahjakortin lähipiiriltä ja tuttavilta. Ne oli kerännyt rahaa siihen. Utissa sitten kävin loikkaamassa. Koska sen voimassaoloaika oli vuosi, niin minun piti äkkiä käydä nyt ennen seuraavaa synttäriä. Ja tänään on vuorossa Benjiä. No tänään. Minä tuossa äsken näköjään lupauduin, että minun pitäisi olla Benjissä roikkumassa. Mutta tämä on 4. kerta, kun hyppään Benjiin, eli nyt ollaan konkareita ja minä olen valmis kuolemaan. Okei. Onko tullut tehtyä vielä muita extreme-juttuja näiden lisäksi, vai onko ne sellaisia, mitä ei viitti mainita tässä? Ne extremit liittyy vain henkilökohtaiseen elämään, mutta me tehtiin yksi uusi levy. Tämä oli aika ekstriimiä. Äänitettiin punk rockia nyt niin kuin tässä viime viikolla. Okei. Okay. Ei, kun tällä viikolla. Mikäs päivä nyt on? Nyt on perjantai. No sanotaan, että viikon aikana ollaan tehty siis kokonainen punkkilevy Eläköön elämä -yhtyeelle. Okei. Okay. Tämä on joku uusi projekti täysin. Tämä on 4 vuotta vanha, mutta vasta nyt saatiin into lähteä studioon ja tehtiin musiikki. Bändissä on muun muassa meidän bassotaitelija Kangasmäki. Ja sitten on Pulkkisen Tuomo ja Hynysen Janne. Okei. Lopuksi hieman, teillä on tulossa vuoden lopussa vielä noita juhlakeikkoja, niin minkälaista meininkiä on siellä luvassa? Et kun nyt on jo kaikki levyt jo soitettu läpi ja kaikkea, niin onko siellä silti tulossa jonkunnäköistä erikoisuutta? No fakta on, että bändi täyttää 20 vuotta nyt kesällä, koska se on ollut kesäaikaa, kun Olkkosen Pekka on Lemillä nuoren poikan tullut sitten niin kuin minulle ja sen ensimmäiselle sen aikaiselle basistille Jaakko Häklille tullut sanoa, että pojat, että työ soitatte heviä, että kun Lemillä on sun muutenkin niin vähän porukkaa, mutta työ soitatte heviä, että pistetään bändi pystyyn. Et siitä on 20 vuotta nyt tänä kesänä ja nyt me juhlistetaan sitä muun muassa siis Lemillä Etelä-Karjalassa muutamalla juhlakeikalla täällä meidän alkuperäisessä treenikämpässä Tapiola-talossa. Ja ne on nyt niin kuin sitten elokuussa. Ja siellä on yllätysvierailijoita, eri bändejä. Se on 2-päiväinen minifestivaali. Et siinä varmaan sitten kuitataan tämä meidän perintö myös sillä, että me kerätään siitä vaan siis kaikki lipputulot menee nuorisotyöhön Lemin kunnalle. Ja
Plus sitten samaan aikaan julkistetaan Stamina 20 vuotta näyttely siinä Lemmin kirkonkylällä. Siellä on okay. semmoinen vanha pappila, muistaakseni rakennuksen nimi, missä on niinku näyttelytilaa, niin sinne vie. Kaikki katsomaan sitten. No onko tästä tietenkin tässä nyt mielenkiinto herrasta, onko näitä niinku keikkoja tarkoitus kuvata jotain DVD:tä varten vai onko se vielä arvoitus tässä vaiheessa? No ehkä Kaos TV tulee kuvaamaan sinne. En tiedä, ei ole vielä juteltu. Mutta ei mitään virallista kuvaustautiointia. No nyt ei muistaakseni ole. Meillä on nyt Sakaratoolilta jotain matskua ja tietenkin meillä aina silloin tällöin, tosiaan puhuttiin, että kun bändissä on medianomeja, niin aina silloin tällöin kuvataan ja taltioidaan itsekin tämä homma, mutta nyt ei julkaisusta ei ollut puhetta. Okay. Kiitoksia sulle tosiaan paljon ajasta ja onnea tosiaan tuolle mittavalle kiertueelle. Haluatko vielä lopuksi sanoa jotain TVn katsojille kautta Livestreamin katsojille? Olen kauhuissani, pelastakaa minut.